No, tää on oikein hyvä päivä, katsotaan tänne vielä tässä mikroon ja me nautin popoteen. Nice. Mitä sanoit? Flies, tai nice, tai rice, nice. Cook rice. Ah, I stay home, cook rice. I stay home, cook rice. Nyt kaikki luo, että me ollaan rasisteja. Laita like ja subscribe, jos tajusit I stay home, cook rice läpän. Tilaa ja seuratkaa Instagramissa. Ruudunvaihto ääni! Hei muuten, seuratkaa mua Snapchatissa. Se on hauska juttu, kun mä laitan sinne joku video, jossa mulla on joku koiran korvat. Ja sit mä oon silleen vuh vuh. Jim. Tämä osa. Sä et tiedä, mikä tää paikka on. Mä tiedän. Paitsi, että mä en koskaan mene Jimille, vaan I stay home, cook rice. Ei me voida samaa vitsiä sanoa kuin meidän kertaa, jos kukaan ei tajua sitä. Mieti kuinka awkward se on silleen. Mieti kuin hyvä video tää on niille, jotka tajuu. No, ne on vaan silleen, että koko video. Tää on sit haba. Kato kaveri. Mä en käynyt puntilla, jos on puus tehnyt toi laitteet, mut joo. Ei vaan tää on haba. Haba? Aa. Oi. Nice. Missä musta tuntuu, että aina kun mä saan inspiraatio heti alussa, niin mä loppujen lopuksi tuhoan sen. No, se on ihan hyvä ratkaisu loppujen lopuksi. Joo. Nice. Jatka samaa mallia. Joo. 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 Hei. Stop what you're doing. Hello! Ai, sä et tullut siellä toisella puolella. Paitsi, että mä en ymmärry nyt, mitä sä teet. Ja continue what you're doing, koska tää oli mun idea. Okei, se oli selkeä se. Tee semmonen barbelli, tiedätkö? Paraabeli? Barbelli, tästä lähtee pitkula. Mikä himputin paraabeli? Barbel. Barbi. Barbel. Eli niinku baarikello. Niin, tää nimi on Barbel englanniksi. Polar bear. Barbell. Noin. Marmori. Se on oikein juttu. Rubber bear. Rubber. Onko nää kädet? Mikä on sun lempari hedelmä englanniksi? Rubber. Ei tää on oikeesti hieno, hyvä Roni. Tee jotain! Mä oon cheerleaderi. Mut mä ajattelin, kato, kun mä teen sen tähän kulmaan, niin sä teet toiselle puolelle jotain. Ettei me oo pelkästään tää tässä näin. No niin, ja sit... Ehkä mulla olisi aikaa tehdä tätä, jos toi... Jos tekisit jotain. Jos mä olisin tehnyt tätä koko ajan. Voi olla joo. Se yleensä auttaa, jos tekee jotain, et saa jotain valmiiksi. Mä oon huomannut. Oletko varmaan tästä pohjasta? No, en mä nyt miettinyt mitään muuta. Laita black wool. Black wool, mutta sen silmät on black wool. Mä olisin laita black wool. No, tossa se vetää vähän deadlifti. Mitäs muuta? Mitäs muuta siellä punttisalilla on? Vitsi, jos olisi ollut aikaa, niin mä olisin voinut tehdä tästä vaikka mitä. Vai mitä? Tää on semmonen aihe, että tästä voi tehdä ihan mitä tahansa. Mm. Niinku säkin. Säkin oot tehnyt vaikka mitä. No mä etin koko ajan. No. Arvaa minkä tästä tulee. Ei varmaan mikään, koska kohta hakkaat sen pois. Ei. Ei tänään. Ei not today. Ei tänään. Ei tänään. Niin joo, me kuvattiin jo toinen jakso, jossa sä teit sen, niin ei voi sanoa, että ei tänään. Kaksi minuuttia. Se oli eilen. Okei, sovitaan, että se oli eilen. Se oli tänään. Noniin. Yksi mun parhaimmista tekosista. Ever. Kato tätä! Toi on just nätti. Se vetää leukoa. Toi on just nätti. Mikä sulla on joku automaattinen obsidian builder?
tää on. Sä tiedät kyllä, mikä tää on. Anna vihje. Spring, spring. Okei. Okay. Vihje antoi mulle tasan nolla. Idea, että mikä toi voisi olla. Spring, spring. Kato, nää hikoilee. Ei oo totta, Roni. Nää hikoilee. Miklu, tajuuks sä? Nää hikoilee. Haluut sä apua? Ei kun tää näyt... Oi, vitsi, tää on muuten kaunista. Älä vaan. Holy moly. Ja nyt vielä kerrankin mäkin oon tehnyt jotain. Sä oot tehnyt jotain. Tosi mä en tiedä, missä on lähin tommonen kivestä tehty juoksumatto, mut... Ei, vitsi, me ollaan voitettu tää. Ei meidän tarvii edes tehdä mitään. Noi, tukattaa. Me katsoin sun sämmen, niin. Oho, sä et oo kyllä koskaan menettänyt noin monta kiloa. Pist, ooo, nopee. Paitsi jos täällä on jenkkejä, niin on silleen, QMH, mikä toi on? Tää on huono. Mä voin muuttaa sen vielä nopee. Et muuta, nyt mä näen mitään, sä kerrankin sait jotain aikaa. Ei, mä tein dirtiin vaan ihmisiä jollekin. Toho. Ei! Nyt mitä täällä leijuu teet? Vettä. Mitä sä teet? Poistu vesi. Ei! Nyt sä teit... Mä sanon, että teidän katsi tehdä mitään. Tää on ihan hirveä. Miten näin oli tähän aikaa? mä laitan OK. Toi penkin nosto... Okei, tää on. Ei ollut hyvä formi. Tää on kyllä aika. Boop. Ei super boop, koska tää on pomppulinna. Onko? On. Mä en mikä tää on? Mikä tää on? Ei liity aiheeseen. Koripallo. No, ja kenttä on vinos. Tää on kyllä semisiisti. Mut kenttä on semisiisti. Kenttä on vinossa ja koripallo ei... Miks kaikki tekee koripallo? Tekee koripallo, ei se liity mitenkään gymiin. Okei, okay. Ilmeisesti ette tiedä mikä on gym. No laitaan boop. Pakko antaa muille huonoja, koska sit saa paremman ite. Niin mä vähän flameasin tonne. Plus guys. Se on noobs. Mä en näe mitään gymiä. Onks ne käynyt koskaan salilla? Tää on gym. Wow. Just wow. Oh. Aina kun mä luen tolleen, että oi, joku sanoi siksi, mä katsoin, että ai niin. No mutta... Easy win. Mikä? Mitä? Arvaa mitä. No. Ei pysty laittaa easy win. Miks? Koska be respectful to other teams. Niinku please. Taas kerran, mulla ei mitään ajo, mitä täällä tapahtuu. Ei mullakaan, mikä täällä on. Täällä on jotain puolapuit, joku... Se oli varmaan hulavan. Please, mitä nää on? Tässä on joku kana. I am a boss. Okei, okay. Hyvä sulle. Ne on vaan kattunut, että ei vitsi, tää on punttisali aiheena. Eihän me tästä nyt tajua yhtään mitään. Noniin, tässä löytyy voittaja. Jos me täällä hävitään, mä lähden koti. Kakkosena, voi vitsi! Tää oli kyllä tää hyvä. Voittaa, kyllä. Täällä on kyllä huono formi, kato. Millä? Noniin jo. Toi on niinku nostanut vähän vinoa, että kädet ei pitäis taipua tolleen. Toi oli hyvä aihe. Ei olikin. Joku chemistry ei oo ehkä meidän vahvin niinku aihe. No niin. Joo, yeah, easy win. Moi. Kato, mä sanon easy win. No niin, mut mä laitoin EZ. Sille ei pysty. Joo, ei pysty. It's win. Joo. Chicken! Chicken! Ainakin tarvitaan vihreätä maata. Vai mitä? Koska maa on vihreä, niin kana. Ei enää ku pallution. Mitä sä teet? Jos sä nyt pilkkaat, niin on kyllä ihme. Jos sä tahdot, niin... Tulen kallioiden läpi. Oho. Biisikärpänen. Tässä on se chicken sitten. Nää on se jalat. Onko sä oot valmis? Nää on se jalat.
Okei, mutta mulla on vähän eri välinen jalka. Nää on ihan rumat nää jalat, anteeks. Anteeks, et oot olemassa. Anteeks, otan pois. Otan pois. Vitsi, tää on kyllä hauska peli. Hei, et sä pysty spawnaa chickenei tänne? Se olisi muuten, jos pystyis. Pystyy. Tää, missä on chicken? Ei laita mitään muuta kuin pelkkä chicken tähän keskelle. Olisiko mitään? Te laitetaan ihan, jos pystyy spammanaan chickenei, niin laitetaan niitä ihan sikan. Joo, kokeillaan. Ja... Ota kaikki nää pois. Oli pelkkä chicken siihen keskelle. Joo. Tää on hyvä idea. Ei hyvä video, kun me vaan tullutaan tästä sitä chickenia. No niin, mä leikkaan siihen kohtaan, kun toi. Okay. Mitä sitä ei voi enää tappaa? Missä se on se chicken? Kuole! Nyt kun meillä on aikaa, niin... Tää on varmaan yksi parhaimmista ideoista, mitä sulla on koskaan ollut. Ei, tää on näin. Noniin, tuomion aika on tullut. Jos me ei oikeesti voiteta, niin näillä on mitään huumoritajua. Jep. Ne ei varmaan naara millekään, jos ei nyt tälle naara. Noniin, superpuu. Joo, superpuu. Wow. Opetelkaa vote. Okei, tää mun on pakko antaa kyllä ok tälle. Hei, ne matki meitä. Niillä on kanoja täällä pikkuäkis. Tää on vähän kuin minä tietokoneen. Ai ihan hirvee. Boop. Ai että ei ole symmetrinen. Mikään ei ole sen kamalempaa kuin epäsymmetrisyys. Tätä on, miksi täyt on kaksi ja miksi ne on erilaisia? Voi hyvää luojaa. No kun ne teki molemmat yhden. Hyvää luojaa! Dear God! Tää on hirveetä. Ja miksi tää on tules? Sanoit sillä on joku semmonen naama, kun toi on sulos. Ei oo. Näet. Tää on niin huono, että koko Minecraft on syttynyt tuleen tän takia. Uptii, tääkin on niin up. Tää on kyllä hieno naama. Siit pitää antaa pisteet. Mä laitan OK tälle. Toi naama on sinne. Wow, nice. Jättäkää meidän Leave it alone. Ah, no niin paras. Tää on suoraan netistä otettu tää näin. Niin onkin. Herätkää nyt, ne joutuu ottaa netistä. Jep. Niinku oikees, please. Mäkin oon googlannut vaan kaikki nää jutut tähän mennessä. Meow. Missä on chicken? Can't see chicken superpoop. Joo, totta. Ei, en mä nähty sitä missään. Ja jos sitä pitää etsiä, niin on se mun mielestä kuvana. No tää on suoraan Googlesta. Tää on suoraan Googlesta. Mikä tää edes niinku on? Tää on aika hieno. Tämmönen olisi varmaan meilläkin ollut. Kunnes me keksittiin tää loistava idea. Me oltiin viidensii. Viidensii vaan? Niin. Mut mä olisin oikeesti laittanut tolle epic. No, mut mietin, että me oltiin viidensii, että me laittiin yksi kanava pelkästään. Niin. Mun mielestä mitä niinku... Se työ, mitä me nähtiin sen eteen, verrattuna sen, mones me oltiin, niin... Mietin, me nähtiin niin paljon vaivaa sen kemian jutun eteen, ja me oltiin kahdeksan siinä. Sitten me laitettiin yksi kana pelkästään. Niin tai... Ehkä meidän pitää tähtää siihen yksinkertaisuuteen. Joo, siinä me ollaan hyviä. Mutta joo, tää video oli tässä näin. Painakaa like, jos haluatte lisää. Mennään, jos haluatte lisää. Jos haluatte lisää.